Tässä sitten vielä illan loppukevennys. Hidastuksena tuo loppupätkä. Joo, ja kohan tässä olisi niin kuin päivä täys. Tää on aivan järjetöntä touhua. Siis kerta kaikkiaan. Joo. Äskenkin meni valtavaa lauma lokkeja tuonne pohjoiseen päin. Mutta ei ollut kamera silloin käynnissä. Ja mistä niitä kasaantui 1-2 sitten. Mutta se siitä. Yksi olisi tuolla jonossa videoaihio. Täytyy katsoa, jos sitä vielä tekisi. Ennen kuin mä nöin sänkyyn. Joo. 1.32.40 on pituus. Pistetään poikki siitä se ja toivottelemme hyviä öitä kaikille. No niin, heippa.